Westeri. Vähän Suomen mestari vai ihan oikeesti Suomen mestari? Ihan oikeesti. Ihan oikeesti Suomen mestari. Onneksi olkoon suorituksesta. Nyt rupeaa kausi olemaan niin loppupuolella, niin osaatko kiteyttää, että mitenkä tämä kausi kaiken kaikkiaan sulta meni? No kyllä se ihan hyvin meni ja yllätyksenä tuli, että noinkin korkealla ollut. Elikkä sulla on niinku tripla nyt. Sä niinku kadetissa menestyy, mikrossa menestyy ja nyt sitten raketissa menestyy. Joo. Mitäs tämän jälkeen sitten? Mistä sitten menestytään? Ei varmaan vielä missään. OKJ on sitten seuraava luokka, mihinkä mennään ensi vuonna. Kun puhutaan niinku kilpailuista, niin mikä oli semmoinen mieleenpainuvin kilpailu tänään? Kyllä varmaan heti ensimmäinen kisa tuo Ullila, missä tuli heti 12 vuotta molempina päivinä. Niin se tuntui ihan hyvältä ja sekin tuli kyllä aika lailla yllätyksenä, että ei kyllä yhtään tiedä, että kuinka se menee sitten, kun uusi moottori. Mikä sitten on niinku haaveena sitten, kun OKJ, minkälaista ihan SM-sarjaa, kun meina sitten lähtee kiertämään? Joo, SM-sarjasta ensi vuonna, ei nyt pidetään semmonen vähän niinku huilahuskausi, ettei ihan niin tosissaan. No, ei se. Onnittelut suunnattomasti Suomen mestaruudesta ja se, että tavallaan olet harvinainen kuljettaja, jolla voi sanoa, että olet menestynyt 3 eri luokassa peräkkäisinä vuosina. Se on niin kuin, nostan hattua suunnattomasti. Tsemppiä jatkoa. Nieminen. Ollaan nyt Ruuhimäki-sirkuitilla. Aika lailla syksypuolella ollaan menossa. Mitenkä sulla on kesä mennyt kartingin puitteissa? Minkälaista tulosta on tullut? Joo, SM3. 3. Oliko sija tyydyttävä? Joo. Joo. Kuinka monta kilpailua sulle tuli kaiken kaikkiaan tälle vuodelle? 10. 10 kisaa. Mietitään viime vuotta, viime kesää ja tätä kesää, niin missä sä oot ollut parempi kuin aikaisemmin? No, vauhti on ollut parempi ja se kilva. Mites niin sitten tulevaisuutta, niin mitä sitten nyt kun tämä kausi päättyy, jatkatko samalla kalustolla vai vaihtuuko johonkin toiseen? No, sitä vähän mietitään vielä, mutta ehkä OKJ tai ehkä mitään. Joo, ei mitään, mutta ei mitään, tsemppiä tulevaisuuteen ja katsotaan mitä se tulevaisuus tuo sulle tullessa. Kiitos!